kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana pikkupulla, pulla.
Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana sinä isosti, kokoaan pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, pikkupulla, pulla. Kana, pikkupulla, pulla.
Kana siinä isosti, kokoa on pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana siinä isosti, kokoa on pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana siinä isosti, kokoa on pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana siinä isosti, kokoa on pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana siinä isosti, kokoa on pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana, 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 pikkupulla, pulla. Kana siinä isosti, kokoa on pienesti. Kariniemen pikkupulla lautasella sulla mulla. Kana, kana, Kariniemen, kana, pikkupulla.